Tehdään levytangolla työntö kautta punnerusmainen liike. Otan kiinni hyvällä gripillä tuolta levytangon päästä. Pistää kyynärpää tuonne lähelle kylkeä. Jos meillä on oikealla puolella tanko, levytanko on täällä oikean hartian puolella. Tästä näin. Lähdetään perustekniikasta. Ihan punnerus. Eli lähdetään punnertamaan raalla voimalla tankoa tuonne yläviistoon ja alas. Nyt kun mä punneran sen tangon ylös, niin mä en jää tänne kulmaan näin. Koska tänne jälkeen taas mulla on ikävä kulma tuon olkapäässä. Mä työnnän pääni tänne kädenlinjaisesti. Ja kun se palautuu, mä nousen itse pystyyn. Mennään alas ja työnnetään. Alas, työntö. Alas. Eli jalat työntää, käsi työntää, yhtenäinen liike. Mennään alas, ylös, käsi tulee mukaan. Pum.